Morjesta vaan. Vietellään viimeistä lomapäivää. Huomenna alkaisi työt. Nyt on sunnuntai, huomenna maanantaina alkaisi työt. Sitten tiistaina tulee oppilaat. Huomenna on kokousta, valmistelua. Kokouspäivää ja valmistelupäivää. Täällä on testannut Pleikkari Vitosin elokuva-ominaisuuksia. Siinä piti huomata tuossa, että saa oikeanlaiset äänet tuolla, DTS-äänet tässä tapauksessa, kun mulla on tää Greenland-leffa ihan levyllä tällainen. Tässä on DTS-äänet, niin se ei riitä, että käy tuolta pleikkarin niin kuin sieltä pääasetuksista värkkäämässä niitä ääniasetuksia. Sillä ei ole oikeastaan mitään merkitystä eikä vaikutusta, ainakaan tässä tapauksessa. Mutta se piti laittaa tuo leffa pyörimään ja sitten tuon soitto-ohjelman asetuksista käydä vaihtamaan ääni niin kuin pittivirraksi. Niin sitten se toistaa nuo DTS-äänet oikein. Eli se pelaa hyvin. Asensin myöskin, voitaisiin me tuonne itässä vähän kääntääkin tuonne päin. Pimeä ruutu, pimeä kohtaus. Tuosta jos me laitetaan vahvistimen infonapista, se kertoo, että se on DTS-ääni. Signal on nyt unknown, kun sieltä se ei pyöri tuo leffa, niin ei kuulu mitään ääniä. Mutta sitten asensin myöskin ton Netflixin tuohon pleikkari vitoseen. Mulla on siinä se tili, missä on kaikki herkut, paras kuvanlaite, kaikki mahdolliset parhaat äänet, niin ei kuitenkaan tuo pleikkari vitosenkaan Netflix-sovellus osaa toistaa Atmos-ääniä, eikä ilmeisesti noita DTS-ääniäkään. Että jostain luin, että se mahdollisesti tulisi siihen sitten tässä joskus vuoden parin sisään. Se ominaisuus päivitysten muodossa, mutta saa nähdä. Olisi se kiva, kun pystyisi katsoa Netflixistä leffoja Atmos-äänillä esimerkiksi. Mutta tämmöistä mä täällä laittelen vähän ruokaa. Olen kohta syömään. Se olisi lentisilta. Meillä on täällä vetinen keli, tuulinenkin keli. Mennään salille pelaamaan. Mulla on monesti tapana ennen lentistä vähän pelata biljardia, niin tulee vähän jaloteltua, kun monesti tuppaa istumaan tuolla tietokoneella vaikka, niin ihan jalat puuduksissa. Kävin tuossa päivällä jo työmaallakin. Tää on pitkin viikkoa kyllä käynyt työmaalla. Tänä päivänä kävin vähän valmistelemassa huomista. Huomenna aloitellaan yhteisillä palavereilla, kokouksilla. Katsotaan vähän tilannetta. Meillä on tullut paljon uusia opettajia, ihan kokonaan uusia kuntaan. Ja myös sellaisia opettajia, jotka on ollut kunnassa, mutta ei ole meidän koululla ennen ollut. Uusia oppilaita on tullut. Kaikenlaista uutta. Mullakin tulee uutta, kun aloitan ensimmäistä vuottani luokanopettajan hommissa. Mä oon siis koulutukseltani luokanopettaja, mutta koska en ole niin kuin oikeastaan päivääkään tehnyt luokanopettajan hommia muuta kuin sijaisena ollut joitakin päiviä, mutta kun sain paperit luokanopettajakoulutusta, eli olin siis tällä paperilla pätevä luokanopettaja, niin sen jälkeen en ole muistaakseni päivääkään oikeasti ollut niin kuin luokanopettajan hommissa. Ainoastaan yksittäisiä tunteja käynyt sijaista. Mä oon ollut tuntiopettajana. Siitä lähtien tuntiopettajana
yläkoulun ja alakoulun puolella. Alakoulun tuntiakin on pitänyt vaikka kuinka paljon, mutta en varsinaisesti sillä, että se olisi niin kuin oma luokka ollut.